Lasso, Cappi, Cappi, Lasso, Cappi. Cappi. Joo. Siellä on sulaa vettä siellä takana. Niin taitava, että et sinne enää uppaa. Keppi. Oho. Ei pitäisi saada semmoista uintivideoa enää, kun sä oot niin taitava välttämään näitä vaareja. Saisin kuin pappa. Hei, tuot sitä tänne katso. Saadaan vähän tämmöstä lähikuvaa. Asu, keppi! Niin. Luisteluvideota vähän saadaan. Joo, laitetaan pois. Tulee tämmönen.